Kiitos Jaana ja hyvät kuulijat. Terveisiä tosiaan tuolta Pohjois-HUSista, eli tuolta Hyvinkään sairaanhoitoalueelta, missä työskentelee ja osan työajasta avohoidossa, osan sitten Kellokosken sairaalassa. Eli vuodesta 1975 potilaan parhaaksi ei tarkoita minua itseäni, vaan meidän sairaanhoitoaluetta, joka täytti nyt 40 vuotta ja sairaalahan täytti 100 vuotta tänä vuonna. Tämä on todella suurien mahdollisuuksien maailma, tämä vaikuttaminen näihin fyysisiin terveysongelmiin. WHO on tiivistänyt tämän mun oikeastaan tämän luennon koko sisällön tuohon kuvaan. Eli siinä on potilaaseen tai ihmiseen liittyvät tekijät ja suositukset ja toisaalta hoitojärjestelmään liittyvät suositukset. Ihan käyn niin kuin lähinnä tuosta erityisesti potilaaseen liittyvistä niin tupakointia ja sitten ylipainoasiaa ja toisaalta sitten hoitojärjestelmää, niin tämmöisiä käytännön uusia keksintöjä, mitä mulla tiedossa on, miten tähän asiaan vois niin kuin löytää tälle rintamalle uusia konsteja. Niin kuin mielenterveyspuoli ja päihdepuoli on tässä nyt hieman erilaisessa niin kuin vinkkelissä. Jos kuolleisuutta ajattelee, että just niin mielenterveys niin kuin, tai mielensairauksien niin kuin kuolleisuuden, ylikuolleisuuden syystä 2/3 on somaattisia sairauksia, eli tätä luonnollisia kuolemia, toisaalta päihdehäiriöissä itsemurhat ja sitten toisaalta niin kuin yliannostuskuolemat taas noissa huumausaineissa, niin ne painottuu ylikuolleisuuden taustalla, niitä en suuremmalti käsittele tässä esityksessä. Mä oon työskennellyt noin 10 vuotta lähinnä skitsofreniaa sairastavien ihmisten kanssa, ensin kuntoutusosastolla Kellokoskella ja tätä nykyään sitten tuolla terveystuvassa lähinnä, siitä enemmän jatkossa myöhemmin tässä esityksessä. Ajatus, niin kun, että tätä pitäisi selvittää tai haluaisin selvittää enemmän, johti siihen, ja se ajatus tuli sieltä kliinisestä työstä, niin johti tähän meidän tutkimukseen, mistä teen väitöskirjaa. Eli selvitettiin ihan tavallisten suomalaisten kuntoutujien terveystarpeita tai fyysisiä terveysongelmia tämmöisellä laajamittaisella terveystarkastuksella meidän poliklinikalla 3 kunnan alueella. Ja meillä oli todella hyvä osallistumisaktiivisuus, että ihmiset halusivat tulla tähän ja paljon asioita sieltä on sitten selvinnyt ja niitä raportoimme tässä vaiheessa tutkimusta. Tämä ihan tämmöisenä visuaalisena niin kuin hahmona teille, että ei ole tarkoitus noita välttämättä käydä tässä esityksessä tai muutenkaan yrittää painaa mieleen, mutta tämmöisenä niin kuin hahmona, että näitä sairauksia, joita psykoosisairauksissa on todettu eri tutkimuksissa olevan enemmän kuin keskimäärin yleisväestöllä, niin niitä on ihan hirveästi. Et lähes tulkoon melkein kaikki, mitä nyt on tutkittu. No, reuma on sellainen, mitä ei pitäisi olla enemmän. Ykköstyypin diabetes aikaisemmin ajateltiin, että siitä ei ole enemmän, mutta nyt siitäkin on vähän ristiriitaista näyttöä, että sitäkin saattaa olla enemmän. Mutta näitä on todella paljon, näitä sairauksia, niin kuin miettii, että tämmöinen mielenterveyskuntoutuja, kun tulee vastaanotolle, niin se, jos tuoltakin muutamankin valitsee ja potilas niin kuin niistä kärsii, niin aikaa kuluu ja paljon niin kuin erilaista hoitoa ja niin kuin tämmöistä intervention tarvetta on. Ja myös puhuu sen puolesta, että ennaltaehkäisy on hyvin tärkeää. Noista voisi niin kuin huumausaineriippuvuuden tiimoilta hepatiitit ja HIVin, toki myös psykoosisairailla, joilla on huumausaineen riippuvuutta, niin nehän on hyvinkin autettavissa näillä neulanvaihtopisteillä ja tämmöisillä keinoilla, ja toisaalta tietysti myös korvaushoidolla. Mutta kun vielä katsoo noita kuvia, niin tulee mieleen laskea sieltä, laskin eilen taas kerran, että kuinka moni näistä sairauksista on jollain tavalla niin kuin kytköksissä ylipainoon, lihavuuteen tai tupakointiin, niin suurin osa on painottaa myös taas sitä tupakan
tupakan merkitystä tässä porukassa. No, edellä mainitun valossa, niin tämmöisiä hoitosuosituksia on niin kuin kansainvälisesti annettu monissa paikoissa. Tässä nyt Briteistä toi naissuositus-update viime vuodelta ja sitten käypähoitosuositus tältä vuodelta. Käypähoito suosittaa aika yleisluontoisesti, että no skitsofrenian osalla toki huomattavasti pidemmässä kappaleessa kuin esimerkiksi bipolaaritaudin tai masennuksen hoitosuosituksissa, joissa on kyllä vähän tätä sivuttu tätä aihepiiriä, mutta skitsofreniassa enemmän, mutta sielläkin melko yleisluontoisesti, ainakin jos vertaa tuohon naissuositukseen, joka on paljon niin kuin ohjaavampi ja semmoinen niin kuin, jos nyt en tiedä, onko velvoittavampi kuin käypähoito, mutta niin kuin semmoinen käytännönläheisempi minun mielestä. Esimerkiksi se, että tässä uusimmassa updateissa naissuosituksessa niin sanotaan, että psykiatrisessa hoitojärjestelmässä täytyy olla rakenteita ja palveluita, jotka auttaa elämäntapaohjauksessa. Ja siellä annetaan esimerkiksi ihan selkeät painonseurantaohjeet. Ja ne on minusta tosi hyvät ohjeet, koska ne pohjautuu siihen, että antipsykoottien aloittamisvaiheessa paino lähtee usein nousuun heti. Eli siellä on, että antipsykootin aloituksessa 6 viikon ajan viikon välein painon seurata sitten 3 kuukautta ja vuosittain. Ja huom, tämä pitää kirjata hoito niin kuin sinne järjestelmään, siis tänne sairauskertomusjärjestelmään, että ei silleen, että no kävihän se puntarilla, mutta no en mä tiedä paljon se paino, kun se tänne tuli tai sitten kun se lähti pois. Eli se pitää niin kuin se seuranta tulla myös kirjatuksi, koska se johtaa todennäköisesti siihen, että siihen reagoidaan. Tämä vuosittaiset yleislääkärin tarkastukset on ollut Britteisaarilla jo pitkään ihan siinä sikäläisessä GP-kontrahdissa, että he on sitten saa siitä yleislääkärin erityisen bonuksen, jos alueensa skitsofreniaa sairastavan sitten tähän terveystarkastukseen kutsuu. Siitä mulle ei ole tietoa, että onko se miten toiminut, että onko sitten käyneet näissä. Mut naissuositus antaa hyvin niin kuin vahvan tupakointi tämmöisen interventiosuosituksen, eli auta potilastasi lopettamaan tupakointi. Et ei silleen, että no, voihan sitä kokeilla, mutta ei sitä nyt oikein mitään näyttöä välttämättä ole, että ja onkohan vai eikö ja onko mikä nyt auttaisi, mikä ei, vaan että auta lopettamaan tupakointi ja siinä listaa niin kuin eri lääkehoito- tai tukihoito mahdollisuudet. Ei varsinaisesti mun mielestä ehkä nosta yhtään niistä toistensa yläpuolella, mutta antaa kuitenkin selkeät sapluunat tähän. Ja se nyt ei ole mikään ihme, koska on arvioitu, että puolet tästä somaattisesta ylikuolleisuudesta johtuu tupakasta tässä ihmisryhmässä. Ja sitten toisaalta myös on tämmöinen luku laskettu, että Yhdysvalloissa ja Iso-Britanniassa niin noin puolet koko maassa poltetuista savukkeista on henkilöiden polttama, joilla on mielenterveysongelma, eli sen, jos laajasti katsoo, niin se 10% polttaa puolet kaikesta savuken määrästä. Tämä on psykiatrian puolella nyt, niin kun nykyään sanotaan tämmöinen momentum tälle aihepiirille, että tätä on tutkittu lisääntyvässä määrin ja erinäiset niin kun järjestöt, esimerkiksi Euroopan psykiatriyhdistys on ollut tästä kiinnostunut siinä määrin, että viime vuonna sieltä tuli tällainen katsaus ja erittäin perinpohjainen hieno guideline tähän tupakkavierotukseen mielenterveyshäiriöissä. Tämä on todella niin kun tämmöistä nykypäivää ja tuossa ylimmäinen noista julkaisuista, niin oli tommonen, se on vähän pilotti, tästä tulee jatkossa varmasti niin kuin laajempaa raportointia, mutta ihan tämmöinen hyvin käytännönläheinen savuttomuusinterventio, eli semmoinen, että se oli psykiatrinen hoitaja, joka oli saanut koulutuksen tupakkavierotukseen, ja sitten
otti ihan näitä normaaleja avohoidon kuntoutujia sitten, jotka lähti sit tupakasta vierottautumaan. Ja sitten tuo kontrolliryhmä, mikä herättää tosiaan myös tämmöistä, miten mä nyt sanoisin, innostusta, että kontrolliryhmässäkin 23% siis vuoden kohdalla oli savuttomia, niin he sai kyllä kanssa intervention sellaisen, että heille sanottiin, että hei, kannattaisi lopettaa tupakointia, ota yhteyttä yleislääkäriin tai sikäläisen stumppi.fi palveluun tai puhelinpalveluun ja sieltä saat lisäohjeet. Että hekin sai intervention kyllä, mutta tämä oli silti tämä psykiatrisen hoitajan niin kuin hoito tätä tehokkaampaa, ja myös kun miettii, että tukihoitoa käytti näistä hoitajan hoidossa olleista melkein puolet. No, sitten Brittein saarella tästä tosiaan paljon tutkimusta on, ja ei mikään ihme. Toi seuraava BMI:stä ihan hiljattain tämmöinen State of the Art Review, missä käytiin kaikki eri psykiatriset diagnoosiryhmät, no, ei nyt ihan kaikkea, mutta melkein kaikki, että mitä näyttöä on vierotuksesta ja minkälaisia konsteja siinä voisi käyttää, ja todella, että tämä pitäisi olla yksi prioriteeteista hoidossa. Ja että ihan samoja metodeja voi käyttää kuin muillakin ihmisillä. Ja voin sanoa omasta kokemuksesta niin kuin kliinisessä työssä ja tässä tutkimustyössänikin, että se ei ole mitenkään mahdotonta, että mä oon tavannut todella paljon psykosairauksista sairastavia, jotka on lopettanut tupakoinnin. Ja esimerkiksi meidän tutkimuksessa kysyttiin, että tietysti tupakointistatus, no 40% tupakoi, 30 ei ollut koskaan tupakoinut, mutta 30% oli lopettanut tupakoinnin ennen tämän meidän hienoa tutkimusta ja näitä interventioita. Että se on ihan mahdollista, ja tuntuu, että joskus niin kuin se on, kun potilaat kertovat, että no, lopetin silloin tupakoinnin, sitten kysyy, no miten sait, että oliko vaikeaa ja tuliko vierotusoireita, niin ihmeen vähän niitä itse asiassa niin kuin ihmiset sanoivat, että tulikaan, että jollekin se on ihan vaan, että no mä vaan päätin, että mä lopetan, ja sitten mä lopetin, ja mä oon tosi onnellinen nyt, koska sehän on tosi voimattava kokemus, ja siinähän säästyy sitten se 1000–2000 euroa vuodessa myös jonkin parempaan tekemiseen. Eli se on mahdollista. Klotsapiidin käyttäjillä toki kannattaa ja pitää muistaa se, että heillä voi, okei, muidenkin lääkkeiden käyttäjillä, mutta pitoisuudet voi muuttua ja kannattaa sitten mitata. Me tehdään niin, että me mitataan kuukauden kohdalla lopettamisesta tai oleellisesta vähentämistä klotsapiinin pitoisuus. Tämä on sitten toivottavasti se suunta, mihin Suomessakin pyritään, ja tähän täytyisi pyrkiä, eli täysin savuttomat psykiatriset hoitopaikat, sairaalat, avohoitopisteet. Tässä, kuten kuvasta näkyy, kesäinen päivä Maudsley Hospital Lontoossa. Kävin siellä viime kesäkuussa niin kuin tuolla tienoilla, otin kuvan, kun olivat siinä vielä, se oli jo viime lokakuussa niin kuin tämä täysin savuton sairaala ja sairaala-alue julistettu. Sehän on siellä itse asiassa lainsäädännössä ollut jo vuosia, että myös psykiatriset yksiköt on savuttomia, mutta Maudsleyssa näin, ja tällä viikolla meidän Kellokosken oikeuspsykiatrian ylilääkäri Allan Seppänen just kertoi, että hän oli käynyt siis tässä todella niin kuin vaativimman turvallisuustason sairaalassa sikäläisessä, siis Broadmoorissa, ja siellä ihan sama homma, että se on täysin savuton, ja ongelmia ei ole niin kuin tullut siinä määrin ollenkaan, kun aluksi pelättiin. Tässä on usein suurimpana kantona kaskessa kyllä henkilökunnan asenteet, mutta se, niiden kanssa on mahdollista työskennellä, ja tämä on semmoinen prosessi, mikä pitäisi Suomessa aloittaa vähitellen siirtyminen näihin savuttomiin ympäristöihin, koska se on ihmisoikeus niin kuin niin päin, että ihmisoikeus oleskella sekä potilaana että työntekijänä savuttomassa ympäristössä. Sitten painoasiaa. Tässä on mun ihan oman potilaani BMI-käyrä tuolta parin vuoden takaa osastolta. Eli painon nousu on vakava ongelma. Ongelma kyllä. No, antipsykootit nostaa painoa, toki monet muutkin tekijät siellä taustalla, mutta useinhan siis antipsykootin aloituksen jälkeen paino nousee useimmilla ihmisillä.
Tässä me yritettiin kyllä kaikkemme, mutta se ei tuottanut tämän potilaan kohdalla tulosta, vaan paino nousi 5 kuukaudessa 15 kiloa. Tämä on hyvin tavanomaista, ettei mitenkään harvinaista sinällään. Tässä on hyvä, mun mielestä se tässä, ainoa asia, mikä tässä kuvassa on hyvä, on se, että me mitattiin painoa hyvin tiiviisti, ja me myös yritettiin ohjeistaa potilasta, ja niin kuin, et näin olisi käynyt, mutta näin nyt kävi kuitenkin. Hän oli psyykkisesti hyvin sairas, ja hänet tuossa puolivälissä käyrää sitten jouduttiin, tai hän sai klotsapiinihoidon ja sitten kotiutui ja silleen psyykkinen vointi koheni, mutta en tiedä, miten painon on käynyt sitten tämän jälkeen. Kuitenkin on näyttöä siitä, että ylipainon tai lihavuuden hoito ja ehkäisy on mahdollista niin kuin psykoosisairauksiakin sairastavilla. Ylempi on hoitotutkimus, joka tehtiin. Tämä oli hyvä siinä mielessä, että tämä oli tarpeeksi pitkä. Useinhan jos on joku 3 kuukauden hoitotutkimus painonlaskussa, niin se on aika lyhyt aika. Tässä oli pitkä ja tämä oli hyvin semmoinen myös käytännönläheinen. Tämä on tuolta Johns Hopkins yliopistosta Yhdysvalloista ja siellä useista tämmöistä avohoitopisteistä, missä kuntoutujat on ja kuntoutuvat sitten. Siis ei mikään semmoinen asumispalvelu, vaan tämmöinen päivätoimintakeskus suurin piirtein. Ja siinä oli just oleellista, että tässä niin kuin huomioitiin nämä potilaiden esimerkiksi kognitiiviset haasteet, ja se muokattiin sen tyyppiseksi se ohjelma. Mutta tässä oli ihan normaaleja elementtejä, mitkä on nyt vaikka lihavuuden käypäoitto suostuksesta, eli niin kuin energiansaannin vähentäminen ja fyysisen aktiivisuuden lisääminen. Mikä oli kiva juttu taas tässäkin, että siellä kontrolliryhmässä niin toi painonlasku on myös aika huimaava, siis yli 5%, mikä on diabetesriskille se oleellinen prosenttiluku, niin sielläkin yli 5/5 niin kuin painoa laski. Mutta tämä saattoi johtua siitä, että tähän asiaan kiinnitettiin huomioon, että ne ei saanut näitä interventioita, näitä yksilöryhmäohjauksia, mutta sielläkin ne tiesi, että ne osallistuu tämmöiseen tutkimukseen, ja se asia tuli jotenkin niin kuin varmasti agendalle, että tällä lailla tämmöiset luvut voitiin saada. Tässä oli todella nämä tutkittavat, oli lihavia, että heidän PMI-keskiarvo oli 36, että se on ihan jo iso luku. Mutta ennaltaehkäisytutkimuksia, jos näitä hoitotutkimuksia ei ole hirveästi, mutta ennaltaehkäisytutkimuksia on ihan todella vähän, mikä on minusta hämmentävää, koska ilmiö on tunnettu jo pitkään, mutta tässä alempi tuolta Australiasta ja ensipsykoosi-ihmisille hyvin monipuolinen, ja tiedän tämän porukan, jotka on tätä tehnyt, niin hyvin innokkaita ja innostuneita ja semmoisia positiivisia, niin kuin nyt voi hyvin kuvitella australialaista Bondi Beachin liepellä asuvista, niin hyvät lukemat, että toi yli 7% painon nousu hyvin tyypillistä ensipsykoosissa, mutta toi 75% on ihan ymmärrettävä luku, ihan tavanomainen, mutta tässä ryhmässä sitten interventioryhmässä vain 13% nosti ton yli 7% painosta. Eli tämä on mahdollista, mutta me tarvittaisiin rakenteita ja toimia ja ihmisiä, jotka tekee tätä, jotka tuntee tämän potilasryhmän. Sitten näihin käytännön juttuihin ja tämmöisiin systeemeihin. Tämä on minulle tärkeä paikka ollut Belgiassa Leuvenin yliopistoklinikka, psykiatrian klinikka. Se on pitkään ollut tällainen yksikkö, niin kuin terveyskeskus psykiatrisen sairaala- ja avohoitoyksikön niin kuin yhteydessä. Siellä on monia yleislääkäreitä, työskentelee. Tämä mies tuossa on yksi näistä mun tieteellistä kotijumalista, eli professori Mark de Hert, joka on siellä johtaa tätä yksikköä tällä hetkellä. Sieltä on todella huippututkimusta, mutta tehdään erittäin, erittäin hienoa niin kuin käytännön työtä. Tuo rouva tuolla niin on Inge Willems, mun yleislääkärikollega. Mä oon täällä kahdesti vieraillut ja sieltä ottanut oppia. Ja sitä oppia sitten tuonut tähän meidän terveystupaan, joka saatiin perustaa tämän vuoden alussa. Eli se on semmoinen niin kuin yhteenliittymä ja semmoinen henkinen kotipesä ja
tämmöinen laboratorio niin kuin ihmisten, jotka tekee työtä tämän aihepiirin ympärillä, niin me tämmöinen verkosto muodostetaan ja pohditaan ja kehitetään työtä. Meillä on tuo ravitsemusryhmä toiminut jo useamman vuoden, samoin savuttomuustiimi. Opintopiiri on just tämä, joka kehittää ja keksii juttuja, niin kuin esimerkiksi Satu Viertiön laatimaan tähän THL:n sivuilla elintavat ja mielenterveysosio juuri sinne Sadun ansiosta saatu, niin me oltiin siinäkin mukana sitten niitä materiaaleja tekemässä. Siellä on muuten tämmöiset ihan yleiseen käyttöön elämäntapakysely ja savuttomuuskysely ja interventiolappu ihan käyttöön saa, kun menee sinne THL:n sivuille. Agentit on niitä hoitajia, jotka on osastoilla, jotka tuo kokouksiin tietoa, mitä tarvitaan, ja sitten myös toisaalta implementoi sitä, mitä me kehitetään, niin sinne osastoille päin. Oleellista tässä on näiden terveyttä edistävien toimintamallien kehittäminen ja sitten tutkimustyö, mutta monenlaista toimintaa, konsultaatioita käy sit osastoilta, tulee mulle potilaita, ja se on mielekästä työtä, ja se auttaa sitten taas psykiatrian alan lääkäreitä siellä, että jos on monimutkaisempaa, niin ei tarvitse siihen keskittyä välttämättä. Infektioiden torjunta on yksi oleellinen palikka. Tässä ravitsemusyhteistyöryhmästä tämä on sellainen tosi jotenkin semmoinen niin kuin mielenkiintoinen tämmöinen systeemin muutos miten se tapahtuu ja miten sitä viedään eteenpäin. Potilaiden ravitsemukseen on useampiakin konsteja jo me keksitty ja viety käytäntöön, ja esimerkiksi ihan BMI-seuranta nyt alkaa olla sitten kaikilla osastoilla semmoinen selviö. Sitten kuukauden takaa influenssarokotuskausi nyt alkoi. Meillä oli tämmöinen ensimmäistä kertaa tämmöinen pop-up-rokotuspiste, siis psykosairauksia sairastavathan kuolee influenssaan useammin kuin keskiväestö, ja me haluttiin sitten helpottaa ihmisten influenssarokotuksen hommaamista, niin päivän verran Merja ja Lea, meidän sairaanhoitajat, pisti rokotteita myös henkilökunnalle, mutta meidän kuntoutuspolin ihmisille. Potilaalta saatiin todella hyvää palautetta, ja me saatiin antaa heille tuommoinen mandariini sitten kiitokseksi, kun he tuli rokotukseen. Tätä voi ihan monistaa kaikkialle, suosittelen. Sitten Hyvinkäältä terveyskeskus on kehittänyt pari vuotta sitten hoitopolun. Ylilääkäri Susanna Satuli-Autereen johdolla, ja tämä on myös vapaasti jaossa Susannalta tai minulta. Tämä on tosi hieno, ja niin kuin vaan terveyskeskuksessa osataan kehittää tämmöinen niin kuitenkin jotenkin kätevästi, kun he tekivät sen. Se on manualisoitu, se menee tietyn kaavan mukaan, ja siellä on kaikki, esimerkiksi hoitajan vastaanottokäynti, niin siellä on listattu, mitä siellä tehdään, ja missä tapauksessa sitten lähetetään lääkärille. Ja se on myös tarkalleen määritelty, missä tapauksessa potilas lähetetään tänne terveystarkastukseen. Ja se on hyvin matala se kynnys. Et 2 vuoden sisällä siellä on käynyt noin 60 potilasta tämän kunnan tältä mielenterveyspolilta, siis psykoosisairauksia sairastavaa. 8 on vaan kieltäytynyt tästä mahdollisuudesta ja on ollut todella niin kuin, mitä on sieltä tietoa saanut, niin sairauksia on löytynyt ja ihan oikeaan paikkaan potilaat mennyt. Tuossa muuten yksi 100 vuoden takainen hyvinkääläinen, tästä vaaleatukkainen tyttö, että jos joku on menossa Sotheby'n huutokauppaan, niin sehän on juuri näillä näppäimillä nyt siellä myynnissä sitten Sharpekin entisen hyvinkääläisen taulu. Ja tähän sitten päättäisin, eli nyt on suomenkielinen käännös tästä Healthy Active Lives-pamfletista tai julistuksesta juuri tullut kääntäjältä. Mielenterveysseura tämän käännöksen on järjestänyt. Eli siis Healthy Active Lives on tämmöinen iso yhteenliittymä myös potilasjärjestöjä, tutkijoita, kliinikoita ja lähtenyt Australiasta, Briteistä, nyt levinnyt ympäriinsä.
tarkoituksena psykoosiin sairastuneiden nuorten ihmisten tämän fyysisen terveyskäpin niin kuin hävittäminen itse asiassa, että ne, jotka sairastuu psykoosisairauteen tai psykoosiin, ne nuoret, heillä oli samanlaiset fyysisen terveyden niin kuin lähtökohdat ja tasa-arvoinen niin kuin tulevaisuus myös. Tuossa on niitä 2-vuotistavoitteita, että 2 vuoden kohdalla nähtäisiin, että tämmöiset voisi olla ne, mihin pyritään. Ja tätä sitten ollaan tuomassa nyt Suomeen. Jaana on ollut mukana siinä ja Christian Wahlbeck. Mutta toivotan teille ja kaikille muillekin sitten antiinflammatorista elämää nyt ja jatkossa. Kiitos. Kiitos paljon, Saana.